Ajattelinkin tässä nyt Oonaan. Mä ajattelen aina ja vain Oonaa. Mä ajattelinkin tässä nyt Oonaa. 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 Ja, hallå? Ja, hallå? Hej, vet du? Niklas? Hej Niklas, vad har du för svar till mig? Tölp. Kun mä räppään täällä, aina räppään, aina räppään, aina räppään. Jo, aina mä räppään, aina mä räppään. Perhegallup. Kuka tykkää tästä uudesta metpustista? Mä ainakin tykkään tästä uudesta metpustista. Kiitos Ismolle tästä loistavasta valinnasta. Et sä vaan sanois mulle, ollaksesi mulle kiltti tai kerro valkoisia valheita tämän tunnelman keventämiseksi. Niin kuin me molemmat tiedetään, niin valkoiset valheet on joskus ihan paikallaan. Jaa, eli sä et siis oikeasti pidä tosta makkarasta? Pidänpäs. En usko. Siis mä rakastan tätä makkaraa! Kakkaraa! Makkaraa! Makkaraa! Kakkaraa! Makkaraa! Kakkaraa! Kakkaraa! Makkaraa! Mä ainakin bailaan huomenna ja alkaa sajusti.